Äitini alkoi juomaan tätä joka aamu. Joten kysyin häneltä, mitä se oli. Hän kertoi minulle päättäneensä kokeilla Herboxa Super Grains valmistetta. Nähtyään heidän tarjouksensa. Ilmaisesta sähkövatkaimesta ja shakerpullosta. Hän sanoi, että hänestä tuntui niin paljon paremmalta alettuaan juomaan sitä. Herboxa Super Grains valmisteissa on yli 30 raaka-ainetta, jotka tukevat koko kehon terveyttä. Sinkkiä, spirulinaa ja kookosmehujauhetta immuuniterveydelle. Ruoansulatusentsyymejä ja probioottia. Vahvistamaan ruoansulatusta ja suoliston kokonaisterveyttä. Merilevää ja kuitukompleksia kestävään energiaan. Ilman romahdusta, jonka saat kahvista. Vihreiden superfoodien kompleksi tukemaan tervettä, kirkkaampaa ihoa. Vähentämään stressiä ja parantamaan keskittymistä. Mutta hän sanoi lempiasiansa siinä olevan maku. Joten tiesin, että minun oli kokeiltava sitä. Se on niin herkullista. Sinunkin pitäisi kokeilla sitä. Heillä on juuri nyt tervetuliaistarjous. Joten voit saada 20% pois ensimmäisen tilauksesi hinnasta tarjouskoodilla NY20.